Heipä hei! Nyt Hello ois jo 18 luukku ja 6 Ja yötä hyvä ei oo jouluun. tullut. Joo, Ei. ei oo tullut sinistä nyt. Onks se enää 6 yötä joulua? Huffu. Kyllä. Tänään avataan Kilowatt Case. Ai saakeli. Täältä Alkaa meille jännittää siunautuu. jo. Mitä tulee Zeusta? Jep. Pitää sit jo tulla vähän jotain parempaa, kun ollaan niin lähellä sitä jouluaattoa. No niin, kyllä jotenkin tontut vois tuolla ikkunan takaa kurkkia ja Jep. siunata meitä vähän. Mutta lähetäänkö me hakemaan täältä Kukri Knife? Joo, tuleeks kukkari pois alta? Oli Kyllä. kama. Nyt se tulee. lähtee. Sieltä tulee. Mä näen jo kultasen. Noni! Ohoi! Liila edes. Vihdoin jotain muuta. Ihan Vielä kauhean testit. skinny. Jep. Ei tuo Analog ole arvoltaan input. yhtään parempi. Mut Joo, se on liila. sentään liila. Joo. Mitään sanomat. Ei, se oli hieno. En nyt tiedä, onko toi parempaa mitä tähän asti tullut. On niin paljon parempaa. No, ensi luukussa pulia vaan sitten puukon varmaan, niin Joo, vaan puukko pois. eiköhän se ensi video sitten vaan. Joo. Joo. Hyvää jouluodotusta. Moi moi. Moi Niin. moi. Moro.